Tarvitsetko ajokortin? Meiltä saat ammattitaitoisen ajokorttikoulutuksen kaikkiin ajoneuvoluokkiin sekä ammattipätevyyskoulutuksen henkilö- ja tavaraliikenteeseen. Joustavaa ja laadukasta koulutusta sinulle tarjoaa tri.fi. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. Kuusi alaa, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. No niin, takana KuPS VPS-ottelu 0-1 tässä maalintekijä Sebastian Strand, valio kapteeni. Mitenkä kommentoit päivän peliä? Niin, no susta sellainen, en mä tiedä, tasainen peli kai. Tai miten, vaikea sanoa niin kuin näin lyhyesti, että millainen peli se oli. Et kyllä kaikki varmasti näki, että KuPS pelasi hyvin ja piti palloa, mutta sinänsä ei ollut meillä niin kuin myöskään paniikkia. Ja hyvin puolustettiin ja välillä iskettiin vastaan niin kuin kohtuullisen hyvin, jos puhutaan näin. Ja sitten tietysti punaisen kortin jälkeen, niin meidän olisi vielä paremmin pystynyt pitämään palloa, mutta että hetkittäin me pidettiin se hyvin ja olisi ollut ehkä saumat niin kuin iskeä vielä toinenkin maali, mutta niin. KuPS pelasi hyvin ja niin myös mekin, että enemmän niin kuin puolustussuuntaan ehkä pelattiin hyvin me sitten. Miten sitä neljäs sijaa nyt teitä varmaan tyydyttää todella paljon? No ilman muuta, että kyllä me ikäänlainen, tämä niin kuin tietynlainen mestaruus meille tämän kauden vaikeuksien jälkeen, että tosi paljon loukkaantumisia ollut ja sitten kun vielä katsoo tätä meidän 9 matsin tappiotonta putkea nyt tähän loppuun, niin onhan se ihan huikea suoritus tällaisessa liigassa, missä joukkueet on todella tasaisia ja näin, että niin, miten sitä nyt 9 tappiotonta ottelua, mikä siinä oli perustana, miten näin hyvä loppu saattiin? Pidettiin 6 päivän vapaa tuossa. No sekin tuli hyvään paikkaan se syyskuun maaottelutauko, kun oltiin vähän pois futiksesta vaikean jakson jälkeen sillä tavalla, että saatiin ladattua akut fyysisesti ja henkisesti, niin sen jälkeen oli jotenkin helpompaa, että yhtenäisesti painettiin sen jälkeen hommia ja myös saatiin tietysti miehiä takaisin sairastuvalta, että se on ehkä se isoin syy kummiksi. Okay. And here is Mr. Charlie Trafford. How do you analyze today's match? Very good start. Yeah, of course it's very disappointing. We come out and fight as a team every game and we want 3 points in every game, so it's obviously very disappointing. And yeah, like you said, we come out with a very good start and we play good football and we're dominating teams, and we've had this for the past maybe 10 games that we're dominating teams, and we just need to, now we need that 1-2% extra that we start to kill games off and we give ourselves that result. So the scoring is your problem today for KuPS? Yeah, just we need to be a bit more ruthless or killer in both ends. You know, we can't give up any easy goals, and when we get chances in their box, we need to put everything on the line and fight and put games away. How about league table, KuPS? I think it's 7 now. Is that disappointment? Yeah, of course, very disappointing. But like Rappa said before the game, when I first got here, when he first came, and we were in last place, maybe 5 points behind anybody, and if today we would have come into today's game and said, or if at the beginning when we first came, they would have said, at this point, we can go play for a chance at 4th position. Of course, I think we take it. Obviously, we come in here, and now as a club, we're definitely heading in the right direction with Rapa. Jarmo's pushing on, and we want to come and we want to fight to win the league, not just participate. So we're going to aim higher, but for this year, I think we're heading in the right direction, and we're coming up together well. And you are happy playing here for KuPS next year also? Yeah, I have a great relationship with Rapa. It's a great group of fans, a great team. So, I'm very happy here. I love it here, so I can't complain. And hopefully we do take steps in the right direction and we can really be a contender in this league. Okay, thank you. Kiitos. Kiitos, Sebastian. Olli Huttunen VPS
päävalmentaja, onnittelut voitosta ja onnittelut neljännestä sijasta. Mitenkä näit tämän päivän ottelu? Joo, kiitoksia. No, me tiedettiin, että eihän tämä meille helppo paikka, ei me täältä hirveästi voittoja olla haettu. Että meille vaikea alusta ja KuPSi kotikentällä on vahva, eihän siitä ole epäilystäkään. Pelisuunnitelma oli, että lähdetään rauhallisesti, ei meidän tarvi sitä maalia heti alussa tehdä. Ja toisaalta meidän vastahyökkäykset on vaarallisia parhaimmillaan. Mutta silti se ensimmäinen puoli aika oli pikkusen pettymys pelillisesti ja nimenomaan pallokontrollipeli. Et oli tarkoitus pitää vähän paremmin palloa ja vähän enemmän, mutta aika paljon huonoja syöttöjä, mistä KuPSi sai ne muutamat paikat. Mutta että puolustettiin hyvin, mutta toiselle puolelle tultiin sitten paljon vahvemmin. Et näki, että se päättäväisyys on mikä piti olla pelin alusta, niin oli toiselle puolelle. Sitä kautta saatiin painetta KuPSin päähän, sitä kautta tuli se punainen kortti ja sen jälkeen pystyttiin tavallaan vähän jäädyttämään peliä. Eihän se helppo ollut loppuun asti. Meidän paikka oli 1-0 jälkeen katkaista selkäranka KuPSilta, tehdä niistä muutamista vastahyökkäyksistä maali, mutta siihen ei pystytty ja sit taisteltiin loppuun asti, mutta täytyy olla joukkueeseen tyytyväinen. Niin kuin tuo Sepa sanoi, että 9 peliä tappiota, josta 6 viimeistä peliä päästetty 1 maali vaan, niin joukkue on pelannut erittäin vahvan syksyn. Ja tuossa kysyit, että mistä se johtuu. No, varmaan siitä, kun pelaajat on kunnossa ja pelaajat saa pelata omilla pelipaikoilla ja penkiltä löytyy vaihtoehtoja. Me mentiin ensimmäinen 4 kuukautta, että meillä oli keskimäärin 6 pelaajaa avauksesta pois. Ei sellaista loukkaantumissumaa oikeastaan koskaan ollut. Esimerkiksi Antti Uimaniemi ei pelannut minuuttiakaan tällä kaudella. Kyllä niitä loukkaantumisia oli syyskuussa. Oli ensimmäisen kerran, kun jouduttiin jättää pelaajia pois tai oli niin paljon pelaajia, että joutui katsomaan joku jäämään. Et mentiin syyskuuhun asti. Mutta niin kuin sanoin, loppukaudesta saatiin miehet kuntoon ja peli rupesi kulkemaan. Ja tulos on tässä, parempaan ei pystytty, mutta se 4. sija otettiin. Niin miten pelaajahankinnat, miten näet ne onnistuitteko rekrytoinnissa pelaajien suhteen? No kyllä onnistuttiin. Ainut ongelma oli, että aika paljon näissä hankinnoissa oli loukkaantumisia, jotka näkyi siinä alkukaudesta. Mutta että niin kuin tämä loppukausi osoitti, että kun kaikki on suurin piirtein, eihän meillä nytkään kaikki kunnossa, sieltä puuttuu 3-4 avauksesta edelleenkin. Mutta että meillä on hyvä avauskokoonpano, meillä on hyvää voimaa penkiltä ja sillä me pystyttiin näitä pisteitä loppukaudesta hankkimaan. Kiitos. Okay, annetaan sitten Rapalle puheenvuoro ja kommentit tämän päivän pelistä. Oliko joku kysymys? Tämän päivän pelistä niin tämä ensimmäinen puoli, joka meni hyvinkin pitkälti sillä suunnitelmalla, mikä meillä oli tarkoitus tätä peliä pelata. Ja myöskin sillä pidemmällä linjalla, kun miettii, että toi se niin aktiivinen, intensiivinen, pallollinen pelaaminen, mitä me halutaan, että KuPS pelaa tänä vuonna ja tulee pelaamaan myöskin tulevaisuudessa. Ja meillä on selkeä ongelmakohta, mitä Charliekin sanoi, se on niin se viimeinen, se ei voi pistää, se ei ole pelkästään hyökkäjien syö ja muuta, vaan niin, että me pitää saada ne viimeiset ratkaisut, murtavat syötöt plus viimeistely siellä boksissa niin kuntoon, koska mun mielestä me oltaisiin ansaittu eka 20 minuuttia, niin kyllähän meidän piti selkeästi sitä peliä johtaa. Ilolla oli muutama hyvä paikka, pisti yhden sinne. Siellä on vieläkin tolpassa musta jälki siellä ylänurkassa. Se oli hieno suoritus Ilolta. Siellä oli toinen tosi hyvä paikka, vahvemmalla jalalla pääsi ampumaan siitä keskeltä. Muitakin paikkoja. Sitten totta kai käännekohta pelillisesti. Asiat muuttuu pelin sisällä, kun Vaasa tekee maalin. Se muuttaa vähän pelistrategiaa. Sitten sen lisäksi tietenkin punainen kortti vaikuttaa aika isosti, kun me ollaan vajamiehisenä. Mutta oli meillä siinä lopussakin, totta kai me ei pystytä niin aktiivisesti pelaa pallossa, koska se on hankala saada vastustajat sitä pois, kun meitä on vähemmän. Mutta siinä oli kuitenkin se sakun paikka vielä niin kuin puolittainen läpiajo siinä, mikä olisi ollut mahdollisuus meidän sitten niin kuin kääntää sitä peliä tasoihin. Ja se, mitä mä KuPSissakin sanoin, niin pelaajien iso kiitos siitä pelaajille, niin kuin tänäänkin he pelasivat loppuun saakka jokaisesta pallosta ja teki kaikkensa. Ja me pitää tehdä töitä vaan lisää, että pystytään kääntämään noita tasaisia pelejä voitoiksi. Ja tänään me hävittiin, mutta meillä on monta isompi ongelma meidän koko kauden ollut se, että tasapelejä, pelit päätyy usein tasan. Vaikka pelitapahtumia näiden, meillä oli selkeästi useampi paikka ratkaista ne pelit, ja ne tasapelit pitää pystyä kääntämään voitoksi. Okei, kiitos Rappa. Otetaan tähän sitten lehdistön kysymyksiä, ja jatketaan höpöttelyä kohta myöhemmin pelaajien kanssa. Onko lehdistöllä kysyttävää? Ihan molemmille valmentajille, haluatteko mitenkään tuomaan?
punapaitaisten miesten toiminnasta pyydettiin kommentteja. Oli tosi hyvä esitys. Ensinnäkin se ensimmäisen puolen Katovitsin kaatuminen, niin näki heti takaa, että siinä niin tämmöinen pelimies koitti kikkaa, potkasi itse maahan ja heitti jalat alta. Koska mä olin sen verran sivusta näki, että Simpsonin jalat esimerkiksi ei mennyt millään tavalla potkassut tätä Katovitsia päinvastoin. Katovits haki rankkari ja myöskin punainen kortti, niin eipä ton selvempää rankkari ole. Mitä me näitä selitetään? Peli on päättynyt, peli on 0-1, KuPS on 7, me ollaan 4. Ja tietysti jos katsoo tätä loppukautta, että oikeastaan tuossa tietysti KuPSia tarkemminkin seurannut, niin 9 viimeistä peliä 1 voitto, niin ei se tietysti ihan samanlainen loppukausi ole kuin meillä oli. Niin sit otetaan Rapaan kommentti. Meillä on päävalmentajalla annettu selkeät palautekanavat, mikä aikaisemminkin sanonut, ja mä en ole kommentoinut noihin tuomareihin ollenkaan. Ja mun mielestä ei ole soveliastakaan kertoa vitsejä tuomarista. Mun mielestä jätetään se kommentointi ja analyysi tuomariin tarkkailulle. Omasta puolesta voin sanoa kyllä, että punaisista paras oli Sillanpää tänään omasta mielestäni. Niin mäkään ymmärrän, mitä toi Rapa niillä vitseillä tarkoitti, ihan tosissaan mä puhuin. Mutta näinhän se on. Jos me ajatellaan pitkää kautta 33 peliä, niin varmasti jokaiselle joukkueelle tulee tilanteita, missä sä kärsit niistä, missä sä hyödyt niistä. Varmaan meille on näin käynyt, varmaan KuPSilla on käynyt ja tulee käymään, että joku tilanne tuomitaan positiivisesti, joku negatiivisesti, että näinhän se pitkässä juoksussa aina käy. Kiitos Olli. Onko Rapalla vielä hyvää kotimatkaa ja onnea tulevalle.